Unssivieras. Mites sanopas nyt, mä en ole ollenkaan, sä tulit niin yllättäen tänne, että mä en valmistautunut yhtään, mutta sanopas nyt naisena, kun mä oon miettinyt, että miksi vaan naiset saa sanoa näin, mutta sä saat varmasti miehiltä semmoista aika suoraakin palautetta, että oot porno ja tai ehdotelmia, niin ottaako se päähän? Aika vähän oikeasti, että ne on oikeastaan... Ei nyt puhuta, kun Me Too on ihan eri asia, koska se on jo sit ahdistelua, mutta tommonen niinku palaute. Onhan mulla niitäkin, onhan niitä faneja niinku oikeasti tosi obsessiivisia, ihan täysin niinku kajahtaneita siinä mielessä, että niinku seuraavat ja tulevat hakemaan mua kotoa niinku vaimokseen ja tämmöisiä juttuja. Oho, no se on vähän too much. Niin pikkusen. Joo. Pikkusen, mutta siis onhan se, että on silleen, ja varsinkin kun mä rupesin kiertämään mun pienen vauvan kanssa, niin silloin tuli niitä hetkiä, että voi helkkari oikeasti, että onko tämä niin ihan täysin järkistä tämä homma, että piti niin kuin sen lapsen turvallisuudesta pitää enemmän huolta kuin omastaan. Niin. Koska oli se obsessiivisuus, nämä tämmöiset jutut. Että kyllähän se, kun sä tiedät sen fanaattisia faneja löytyy. No, mutta mä vaan mietin, kun siitä miehethän ei tavallaan saa siitä, sehän oletetaan, että jos minulla on jotain lähenteleviä naisia, niin miehethän vaan tykkää siitä. Ja sitten naisille se on sitten niinku mukamas, että rankempaa. Onko se susta näin? Tai siis mun mielestä silloin ottaa päähän, kun se... sirpa jossain yökerhossa on 1000 päissä ja tulee siihen. Se on ihan järkyttävää. Samalla tavallahan se on. Kyllähän se on ihan totta. Mä oon tosin aika vähän kohdannut sitä. Että en tiedä sitten, että onko mä niin pelottava persona, että niin kuin ne näkee mut semmosena niin kuin sellaisena niin kuin jumalattarena, näin sanotusti. No sähän oot vähintäänkin jumalatar. Mutta se, että ehkä mä en ole niin helposti lähestyttävä. Ehkä mä oon vähän näin, en tiedä. Mutta tosi paljon mä saan niin kuin positiivista kommentteja kauneuteen liittyviä asioita, tämmöisiä. Mutta niin kuin se flirttailu tämmöinen, niin ei sitä niin kuin hirveästi tapahdu. Joo. No miten mua kiinnostaa, kun sä oot lapsen kanssa rundannut. Meillä oli Within Temptationin kanssa aika pitkä rundi ja silloin laulusolistin muksu oli tosi pieni ja se oli mukana. Ja sitten se oli niissä maissa vielä Euroopassa, missä he on niinku ybersuosittuja. Niin musta se oli upeata nähdä, kun niitä faneja oli ihan pirusti, bussi oli aina ympäröity ja niin poispäin, mutta sitten kun tultiin lapsen kanssa siihen kävelylle, niin kaikki teki tilaa. Ja joo, meille ihan sama juttu, että mähän Naumin kanssa, mun tyttären kanssa 5 kuukautta vanha hän oli, kun mä lähdin ensimmäiselle rundille. Kiersin 4 vuotta. Et nyt tyttö on koulussa, nyt tyttö täytti viime viikolla 6. Joo. Niin kiersin 4 vuotta, kaiken helkkarin äänitysstudiot, kaikki. Hän on joka ikisellä kiertueella ollut mukana niin kuin ympäri, koska totta kai mun aviomies on kulkenut matkassa, että perhe ollaan oltu yhdessä. Että nyt se elämä on kyllä muuttunut super paljonkin siitä, että isä jää kotiin tyttären kanssa. Ja se on iso muutos, mutta se, että vitsi miten korrekteja faneja, todella korrekteja faneja. Että kun lapsi on sylissä, niin kuule Etelä-Amerikastakin, niin hotellihuoneeseen pääsin hissille ja excuse me, ja niin kuin, että tyttö nukkuu siinä, okei. Että sinne jäävät sitten yöpymään niin kuin aamua odottelemaan. Mutta. Kuulijoille tiedokset Etelä-Amerikassa, sinun fanit on aika intohimoisia, sanoisinko. Silleenkin voi sanoa, Joo. Mehän olimme yhdessä Etelä-Amerikassa 100 vuotta sitten, niin katoin sitä sekuritun määrää hotelleissa esimerkiksi. Se oli aika järeästi aseistettua ryhmää. Se oli ihan järkyttävää, koska noilla rundeilla ylipäätänsä, kun eihän sitä ole omaa elämää ollenkaan. Ei minkään näköistä omaa elämää. Kun sä lukittaudut sinne huoneeseen, niin se on sitten siitä. Hotellihuoneeseen tulee aamupala, kun aamupalalle voi mennä.